Pari päivää sitten Jukka väänsi tortut mun autoon, että olisiko ostonpaikka. Jarppi, mikäs meillä on meininki? Tää ruppii olemaan aika hyvässä mallissa. Me ollaan rakennettu tuonne Pluusin puolelle sellainen skippipenkki. Sen pystyy tuolla lautaamaan. Kainalla köpi. Päivänä on laukasin. Tää on mun kosto Jukalla. Mies saa paskaisesta paska. Ei sitä koko ajan kannata käydä, kun se tekee eteen hyvää peräsuolella. Kaikki ok, Jukka. Tää tulee pian ujoka. Ujokaska, mikä sellainen? Yrittekö te pitää mulle seuraa? Onneksi tuli paperit mukaan. Hei, saakeli! Kuka on sun idoli? Ai mun itteni lisäksi. Jari Silva. Sun suuri idoli! Te pääsitte rinta rinnan laulamaan. Mitä? Joo. Me ollaan hommattu sulle keikka tangomarkkinoille. Ette päällä. Ollaan. Et sä kyllä silloin pääse laulamaan, mutta pääs laulamaan. Ei päässyt laulamaan, vaan joudun laulamaan. Tässä on sun karaokekaset, kun voit alkaa treenaamaan. Mulla on tuolla pari helmeä, hopeen kuuja. Seitä. Katso mua silmiä ja sano, että pojat valetteloo, ne vaan huijaa. Tangomarkkinat 2004, Jari Sillanpää, Arja Koriseva, Jarno Leppälä. Kuulostaa aika hyvältä. Niin, Jarppi, biisi lähtee käyntiin, hopeinen kuu. Mitä tarvii näitä sanoa? Ikinen Jukka luo pellolla paskaa. En tiedä kuinka se nuo hommat aina jaksaa. Ajatteliko aika vihdoinkin siivoa? Ei kun itse asiassa mä ajattelin vaan lähteä rentoutumaan. Pakko tehdä jotakin, että on ajatukset pois siitä, mua vähän jännä. Eikö sun pitäisi harjoitella? Ei tulla lahjattelu treenaa. Tultiin! Se on sillä viiste, että tää on kaunis Seinäjoen maisema. Hei! Auto! Mulla on ollut käsijarru päällä. Luottaa vielä. Jos mä yrittäis kuskia, Jarppi. Kiitti jätkät luottamusta. Hirmuratti, et sitten nousi heti. Ja se on pitkään, kun mä pääsin niin kehumaan, että kuinka hyvässä kunnossa tuo käsijarru on. Jos se vaan muistaa laittaa päälle. Tiedätkö, kun se voisi saada? Käännetään rattia aivan alamäkeen. Sitten vaan lykätä tästä näin, että saatais tuo etupäätä vähän pyörähtämään tonne alamäkeen. Äläkää nyt saatana niin vauhdilla. Herra hautuu! Katso nyt tuota! Ei edes hipaastu aitaa! Kato! Ihan tasan kohdalleensa! Eikö nää Tangon kuninkaallisetkin kulje aina taksilla? Ja siinä meillä on jo kuningas. Yksi hyvän näköinen foto tosta nokasta. Jees, lähetään Johnille kuvaa, että pitäis tulla hakemaan. Tarvittais kyyti. Joo. Ja meillä oli pikku onnettomuus. Ei se ollut pikku vahinko vaan. Kauhialla kiireellä. Joo, silloin päin Korisava odottaa puoli tuntia keikkaa. Moi, Tylssäni! Olisiko sulla mitään pientä vinkkiä Jarpille? Tänä päivänä vois käyttää vähän flirttiä ja sitten vähän lanteitakin mukaan siihen.
Otat sen kameran ja sitten... Aina menee ylittämään. Millä me saadaan Jarppin tarttua? Se sun iloisuus ja energisyys, se mikä lavalle... Eikö vähän punistaa, niin se tarttuu? Voi ihanaa. Vedänkö vaan täysin? Ihan täysillä. Korkealla. Kyllä, ja niinku hyvältä tuntuu. Kato, silloin se kuulostaakin hyvältä. Lähdetään tonne Tangokadulle. 5 minuuttia Jarpin esitykseen. Jarppi 5 minuutin päästä lavalla! Jarpista tango kuningas! Keikalta keikalle vaan 5 minuutin siirtymä. Onko tarpeeksi henkiä sulla? No joo, menkää tämän kerran. Jarppi kruunu! Kruunu päälle. Ikinen Jukka, onnella sonta, meidän siellä, sen kanssa poikia monta, odottaa turhaan, sinua apuun. Kun kuljen saunan taksestaan, ei paljon nappaa, jännä vastaan. Otan kutsuun, jännä naapuri, mikä saa meitä rientää apuun. Toinen sähköinen saunaa pistää, toinen pienen, traktorin pienen, niiden Jukka, Suomeen ollaan tossaa. Kiitoksia.